HPK on varakapteeni Robert Leino, eilen tappio Turussa, mutta sarja edelleen HPK on käsissä 1-2. Mitä pelaaja miettii, kun tulee voittoja ja tappioita samalle joukkueelle? No kyllähän se aina niin kuin vähän lannistaa, niin kuin eilen lannisti, kun hävittiin, ja hyvä fiilis, kun voitetaan, mutta ei siinä niin kuin sen kummempaa, että nopeasti tulee uusia pelejä, niin ei tässä näihin välipäiviin niin kerkeä paljon ajatuksia enää, vai ei jaksa kiukutella enää vaikka eilistä tänään. Että nyt jo hymyilyttää. Mitä tämmöisinä välipäivinä tehdään? Onko se enemmänkin niinku palauttelua ja nukkumista? Joo, kyllä se siinä menee, että ei tässä paljon pysty tekemään ja eikä kannatakaan, että kaikki energia vaan pyritään säästämään peleihin. Muuttiko TPS eiliseen peliin jotain sun mielestä? Ehkä pääsivät vähän paremmin mukaan peliin kuin aiemmissa ottelussa. No en mä tiedä, muuttiko niin kuin hirveästi, että ehkä me oltiin vähän passiivisia ja ei varmaan ihan niin ytimessä, mitä pitäisi olla, että tollainen huippujoukkue, joka on täynnä huippuyksilöitä, niin kaatuu. Että se tarvii meiltä kyllä joka ilta sen hyvän suorituksen, että pystytään niitä voittoja raapimaan. No mistä se sitten se taas se hyvä HPK-jääkiekko kaivetaan esiin, kun keskiviikkona kiekko putoaa? No kyllä meidän pitää saada jalat liikkeelle ja sitä pitkiä hyökkäyspääpelejä, että sitä mitä me ollaan tässä koko kausi esitetty, niin sitä kautta se varmasti tulee. No sitten vielä tietysti tämä perinteinen kysymys, että kotiyleisön tuki vai uninen Turku? No kyllä se kotiyleisön tuki, että kyllä se nämä kaksi viimeistä kotipeliä on ollut ihan huikeita, että Tappara vastaan se viimeinen runkosarjapeli ja nyt tämä eka playoff-kamppailu niin on ollut kyllä hieno nähdä, että oranssi perhe on tullut noin sankoon joukoon paikalle ja se kyllä siivittää meitä varmasti pitkän. Kiitos, tsemppiä peli. Hyvä, kiitos.